rumpukapulan leipomista. Tää on ensin neula huovutettu ja vielä märkä huovutaan sen, että siitä tulee vähän napakampi ja tiiviimpi. Samalla pääsen itse vähän helpommalla, jos mä tikuttaisin sen ihan kokonaan. Eli siinä tehdään ensin pinta saippua veden kanssa. Mulla on tuossa Marsellesin saippua. Ja hellemmin alkuun vähän niin kuin silitellään ja paijataan. Ja sitten kun se siitä pikkuhiljaa huopuu, niin sitten käy vähän leipomaan. Saa rutistella ja vähän runnoa. Tulee hyvät näppivoimat. Aina välillä vähän lisää vettä, saippua. Se alkaa sitten pikkuhiljaa muotoutua. Tiivistyy. Kun mä oon aikani tässä leiponut, niin sit se vielä kylmä-kuuma käsitellään tossa vuorotellen. Huljutellaan ja rutistellaan kylmässä vedessä ja sitten kuumassa vedessä. Tästä tulee mun tulikapula. Etelän elementti. Näin samalla niin kuin vähän ylhäältä ja alhaalta. Ja tästä näin. Tää on vähän semmoista mutu. Silleen hyvältä tuntuu. Se kaumea silleen niin kuin aika. Tää alkaa periaatteessa olla jo siinä vaiheessa, että voisi ruveta antaa kylmää hoitoa. Kuuma hoitoa hälle. Noniin. On niin kylmää vettä. Sitten me pistetään se kuumaa veteen. No. Tää on huopakylpylä. Joo. Edes ei voi olla sellaista niin kuumaa kuin omat näpit kestää. Mä vähän runnotan. Vähän leivotaan lisää. Tule hyvä kapula. Älä tule paha kapula. Tule kapula. Tule vahva. No nyt se on tän näköinen. Kauli aika hyvä. Kylmää. Noin. Rutistellaan. Ja vähän runnataan. Alkaa olla aika. Se on vähän makuasia sitten, että haluaako vähän pehmeämmän vai kovemman. Tästä kivikovaa saa mitenkään, mutta se vaikuttaa siihen rummun ääneen. Kannattaa olla monenmoisia, moneen tarkoitukseen. Tämän näköinen hän on nyt tässä jo. Se tulee kivasti nyt näkyviin noin, kun siinä on monta eri väriä käytetty.
alla on tummemmat värit ja sieltä lähtee niin kuin punainen ja oranssi ja keltainen ja sitten ne vähän niin kuin sekoittuu. Sekoittuu toisiinsa. Kuumaa. Tää alkaa olemaan kyllä ihan hyvä. Olipas se kuuma. Katsotaan. Mä vietään rullataan. Siinä menee aikansa ennen kuin näin pääsee testaamaan, kun kuivumisaika on muutama vuorokausi. Riippuen vähän, että kuinka paljon siihen on käytetty tuota villaa. Hieno. Tämmönen tuli kapula. Enimmät märät. Se tulee vähän. Taputella. Ja rutistella. Tää on sellaista kyllä, että tää niinku vie mennessä. Näitä kapuloitahan tekisi vaikka mihin lähtöön ja kuin monta eri tarkoituksia. Näin, nythän jää kuivumaan. Kapula on leppää tässä tapauksessa, tervaleppää. Puillakin on omat symbolinsa ja merkityksensä. Sekin on semmoinen osa-alue. Pihla ja pyhäpuu. Ja tammi on mulle taas semmoinen niin kuin muun pyhäpuu. Muilla puilla on muita ominaisuuksia. Kyllä sillä kelpaa sitten rumputella.